On hieman outoa, että uskonnoista pitäisi aina erikseen etsiä hyvää. Ikään kuin uskonto olisi jokin vanha, osittain romahtanut rakennus, jonka puolustajat sanovat, katsokaa nyt, tuolla nurkassa on vielä kaunis ovenkahva. Älkää puhuko liikaa homeesta, sortuvista portaista tai siitä, että talon perustukset on valettu tarinoista, joita ei voida osoittaa tosiksi. Katsokaa ovenkahvaa. Mutta miksi juuri uskonnosta pitäisi etsiä hyvää? Hyvyyttä on kaikkialla. Ihminen voi oppia myötätuntoa ilman Jeesuksen vertauksia, itsehilintää ilman paastoa, yhteisöllisyyttä ilman seurakuntaa ja kuolevaisuuden hyväksymistä ilman taivasta. Filosofia, kirjallisuus, ystävyys, tiede, musiikki ja tavallinen arkinen huomaavaisuus tarjoavat tätä kaikkea ilman, että mukaan tarvitsee sitoa oppeja jumalallisesta auktoriteetista, synnistä, pelastuksesta tai oikeasta uskosta. Tämä ei tarkoita, ettei uskonnoissa olisi mitään inhimillisesti arvokasta. Tietenkin on. Uskonnot ovat ihmisten rakentamia valtavia kulttuurisia kerrostumia, ja olisi ihme, jos niihin ei olisi vuosituhansien aikana tarttunut myös viisautta, lohtua ja kauneutta. Mutta juuri siksi niiden hyvä ei todista uskonnon puolesta sen enempää kuin vanhan imperiumin tieverkostot todistaisi imperialismin puolesta. Ihmiset osaavat luoda hyvää myös järjestelmien sisällä, jotka muuten tuottavat harhaa, hierarkiaa ja tarpeetonta syyllisyyttä. Ehkä kysymys kuuluukin toisin. Miksi uskonnon hyvää pitää korostaa niin usein? Jos jokin instituutio tai maailmankuva vaatii jatkuvaa muistuttelua siitä, ettei se ole pelkästään haitallinen, ehkä taustalla on jo puolustusasetelma. Ehkä hyvien puolien luettelointi toimii joskus psykologisena pehmusteena, jolla vältetään katsomasta kokonaisuutta liian suoraan. Sama ilmiö näkyisi missä tahansa identiteettiä suojaavassa ajattelussa. Oikeistossa voidaan korostaa oman perinteen saavutuksia ja vaieta sen sokeista pisteistä. Vasemmistossa voidaan korostaa vapautuksen retoriikkaa ja vähätellä liikkeen omia dogmaattisia, moralistisia tai vallankäyttöön taipuvia muotoja. Uskonnossa voidaan puhua yhteisöstä, merkityksestä ja hyväntekeväisyydestä tavalla, joka siirtää huomion pois totuusväitteistä ja niiden seurauksista. Silti reilu kriitikko ei kiellä hyvää vain siksi, että se on uskonnollisessa paketissa. Hän tekee jotakin tarkempaa. Hän erottaa hyvän sen uskonnollisesta kehystyksestä ja kysyy, mikä tässä on todella arvokasta ja tarvitseeko se uskoa yliluonnolliseen säilyäkseen. Usein vastaus on, ettei tarvitse. Rakkaus ei tarvitse dogmia. Anteeksianto ei tarvitse helvettiä. Hiljentyminen ei tarvitse ilmoitusta. Yhteisö ei tarvitse pyhää kirjaa. Ehkä uskonnoista ei siis kannata etsiä hyvää erityisestä velvollisuuden tunnosta, ikään kuin kriitikon pitäisi tasapainon nimissä kaivaa jokaisesta opista myös sen sympaattinen puoli. Riittää, että tunnistaa hyvän silloin kun sitä todella on. Mutta vielä tärkeämpää on tunnistaa, että hyvä ei muutu arvokkaammaksi siksi, että se on kirjoitettu pyhään tekstiin, lausuttu saarnatuolista tai peitetty suutsutuksen tuoksuun. Hyvä kuuluu ihmisille. Uskonnot ovat yksi paikka, johon sitä on kertynyt. Ne eivät ole sen lähde.